Päättymätön tarina, osa 18, Velhon ansa. Jari ja Veijo juoksivat takaisin linnan käytäviä pitkin, heidän askelensa kaikuivat kivisillä lattioilla. Varjot liikkuivat seinillä, mutta ne eivät hyökänneet, ikään kuin ne vain odottivat oikeaa hetkeä. Veijo kurkkasi olkansa yli. Eikö ne jahtaa meitä enää? Jari pudisti päätään, mutta ei hidastanut. Ne tietää, että me mennään suoraan ansaan, mutta ne ei tiedä, mitä me aiotaan tehdä. He saapuivat linnan suureen saliin. Seinällä oli peili. Se näytti tavalliselta vielä. Nyt me odotetaan, Jari sanoi hiljaa. Veijo nielaisi. Odotetaan mitä? Silloin Velhon ääni täytti salin. Tiesin, että palaisitte. Varjot aaltoilivat ilmassa ja Velho astui esiin pimeydestä. Hänen silmänsä hehkuivat himmeästi ja hänen takanaan seisoi varjokirjuri nyt täydessä voimassaan. Luuletteko voivanne voittaa? Velho kysyi äänessään halveksuntaa. Jari otti askeleen taaksepäin, juuri niin kuin oli suunnitellut. Mä en tullut voittamaan, hän sanoi hitaasti. Mä tulin näyttämään sulle jotain. Hän viittasi peiliin. Velho katsoi sitä ja silloin se alkoi väreillä. Peilin pinta vääristyi ja heijastus muuttui. Siinä ei ollut enää Jaria eikä Veijoa, vaan Velho itse. Mutta ei siinä, missä hän nyt seisoi, vaan vangittuna. Velhon silmät laajenivat sekunniksi. Mitä? Hän aloitti, mutta silloin Veijo ja Jari heittäytyivät syrjään ja peili repi Velhon sisäänsä. Huone täyttyi valkoisesta valosta, varjot kiljuivat ja sitten kaikki oli hiljaista. Velho oli poissa. Jäljelle jäänyt varjokirjuri Jari ja Veijo nousivat hitaasti seisomaan. Peili oli taas tavallinen. Velho ei ollut enää täällä, mutta kun he käänsivät katseensa, varjokirjuri seisoi edelleen salissa. Hän ei sanonut mitään, hän ei liikkunut. Hän vain katsoi tyhjyyteen, kuin ei tietäisi, kuka hän oli. Velho loisut, Jari sanoi hiljaa, mutta nyt hän on poissa. Veijo otti varovaisen askeleen lähemmäs. Mitä sulle nyt tapahtuu? Varjokirjuri räpäytti silmiään. En tiedä. Pimeys hänen ympärillään oli hauras. Jari ja Veijo ymmärsivät, että nyt oli päätöksen hetki. Takaisin omaan aikaan Jari vilkaisi Veijoa. Meidän täytyy päästä takaisin kotiin. Veijo nyökkäsi, mutta heidän katseensa siirtyivät varjokirjuriin. Miten me päästään takaisin? Veijo kysyi. Varjokirjuri katseli heitä hetken, sitten hän kääntyi kohti peiliä ja kosketti sen pintaa. Se alkoi väreillä. Jos te haluatte palata, menkää nyt. Jari ja Veijo empivät hetken. Entä sä? Jari kysyi. Varjokirjuri katsoi peilin pintaa ja sanoi vain yhden asian. Sen aika näyttää. Peilin pinta aaltoili voimakkaammin. Portti sulkeutuisi pian. Jari ja Veijo astuivat peilin läpi. Mutta jokin oli muuttunut humps. Jari ja Veijo tömäsivät maahan. Veijo avaa silmänsä ensimmäisenä. Ollaanko kotona? Hän kysyi. Jari räpäytti silmiään. He olivat metsässä, missä linnaa ei pitäisi enää olla. Mutta sitten tuuli pyyhkäisi heidän ohitseen ja edessä nousi näkyviin tuttu hahmo. Linna. Mutta sen ei pitäisi olla täällä. Se pitäisi olla menneisyydessä. Mutta nyt se oli raunioina. Jari ja Veijo tuijottivat kauhuissaan. Ei voi olla, Veijo kuiskasi. Jari katsoi ympärilleen, yritti etsiä jotain tuttua. Mutta maailma oli jotenkin väärä. He paluivat omaan aikaansa, mutta jokin oli muuttunut. Linna oli seurannut heitä ajassa eteenpäin. Jotain meni pieleen.